No niin, iltaa. Tässä ollaan mökillä käymässä. Esitellään vähän. No siitä löytyy aurinkopaneeli. 30 wattia, kun se nyt oli. 1,6 ampeeria lataa parhaimmillaan. Kahtaan tuonne puuhun ylös. Sieltä löytyy tuosta noin 1:4 baluuni. Siitä lähtee sitten. Saako siitä selvää? Ei tää paljon saa. No kumminkin 26 ja 52 metriset langat amatööripandeille. 160, 80, 40, 20 ja 10 metriä. Niille alueilla on täysin vireessä. OCF-dipo oli siellä. Kävellään vähän lähemmäs tänne katsomaan, että mitä muuta täältä löytyy. No siinä on LA-taajuuksille sitten vuoliaaltoinen alumiiniantenni. 5 metriä kokonaispituus, syöttöpisteen korkeus noin, olisiko 4 metriä. Tämä mökki on sen mäennyppylän päällä, että toimii oikein hyvin. Yllättävän hyvin, ollakseen onkin halpa antenni. Yleissilmästä tänne vielä, siinä on sitten puuliiteriä. Huussikin löytyy toteustakin. Ja mobiile antenneineen. Kävelään tänne nurkan taakse sitten, niin täältä löytyy tämmöstä näin. Akku virtaa 170 amperituntia. Lataussäädi. Päävirtakytki. Toimii myös pääsulakkeena. Katsomaan tuonne sisälle sitten. Vähän hämärää tässä alakaulat. Näkeeköhän tässä mitään? On tuo ovi auki. Toikin näkee. Oletteko nähnyt näin hienoa takkaa koskaan? Täällä on keskusteluakin käynnissä. En ole kokeillut sitä juttua kuullut, mutta on ollut aika kokeilemaan. Kannattaa kokeilla, niin siinä ei häviä yhtään. Shelby, Radio 7, Alpha Mike Castle, you're ready for flight 9. Rukilla tuohon etupihalle, se mun vanha työmaa kopi, niin mä ajattelin. Joo, siellä on amatöörejä äänessä. Kenwood DS570D siinä. Pikkusen määrää on, mutta siitä jotakin selvää saa. Nurkassa on sitten Amicomin 45 ja pikkuinen linnuttakin siinä on. No, ulkomaalaiset siinä taas häirihtee. Niin, mihinkä mä jäin? 30 wattia lähtee lähetystehua tästä. Täältä kaapista sitten löytyy avataanpa noin. Sähköpääkeskus siinä on. Valokytkimet ja ulosotto 12 voltin virralla ja pieni inverteri löytyy. Voi laittaa läppäriä ja semmoista, jos tarvitsee. Tämän näköistä täällä.